Jussi Halla-aho, oletko ollut tähän mennessä tyytyväinen Suomen päätösprosessiin liittyvä NATO? No, jotkut ovat pitäneet tätä prosessia hyvin nopeana, jotkut ovat taas arvostelleet eduskuntaa ja hallitusta ja presidenttiä tarpeettomasta viivyttelystä. Ehkä se, että kritiikkiä tulee molemmista suunnista, kertoo siitä, että tahti on ollut jokseenkin oikea. Eihän NATO-kysymys sinänsä voi mikään uusi asia suomalaisille olla, kun asiasta on jonkinlaista keskustelua käyty Suomessa sen 30 vuoden ajan, jolloin tämä vaihtoehto on ylipäätään ollut realistinen Suomelle. Mielestäni tästä on ollut ihan hyvä prosessi eduskunnassa ja ainakin itselleni, vaikka oma kantani on ollut pidempään itselleni selvä, niin asiantuntijakuulemiset ovat antaneet kuitenkin hyvin paljon tietoa, jonka varaan sen oman kannan voi muodostaa. Ja minun mielestäni on tärkeää, että päättäjillä on mahdollisimman realistinen käsitys siitä, minkälaisia vaihtoehtoja ylipäätään on olemassa suomalaisten turvallisuuden edistämiseksi ja minkälaisia vaikutuksia näillä erilaisilla ratkaisuilla voi olla lyhyellä ja pitkällä aikajänteellä. Turkin presidentti lausui eilen, että jos Suomi ja Ruotsi liittyvät NATOon, niin se ei ole positiivinen asia, niin miten kommentoit tätä? No, mielestäni olisi hyvä, että suomalaiset ja myös suomalainen media eivät pomppaisi ilmaan jokaisesta rasahduksesta. Tietysti NATOn laajeneminen on paitsi kansainvälistä politiikkaa, niin se on myös kussakin NATO-maassa sisäpolitiikkaa, jota käytetään kaikenlaisiin kysymyksiin. Uskoisin, että näissä Turkin presidentin kommenteissa on ehkä enemmänkin kyse Ruotsista kuin Suomesta ja Ruotsin vuosien saatossa osoittamasta sympatiasta sellaisia järjestöjä ja toimijoita kohtaan, jotka Turkin näkökulmasta ovat terrorijärjestöjä. Viittaan siis eräisiin kurdijärjestöihin. Ja tämä varmasti ärsyttää turkkilaisia ja uskoisin, että nämä Turkin presidentin kommentit heijastavat lähinnä sitä, että hänellä on tarvetta, tai hän näkee tässä mahdollisuuden protestoida julkisesti tällaisia Pohjoismaiden ja ennen kaikkea Ruotsin ulkopolitiikan linjauksia vastaan. Ei ole minun mielestäni mitenkään realistinen pelko, että 30 jäsenmaan organisaatiossa yksi jäsenmaa voisi edes halutessaan asettua esteeksi NATOn laajenemiselle. Ja täytyy myös huomauttaa se, että kaikissa kontakteissa turkkilaisten kanssa Turkki on tehnyt aivan selväksi sen, että Turkki ei aio ryhtyä hankalaksi Suomen NATO-jäsenyyden suhteen. Mutta se kyse siitä, että Turkki haluaa nyt jotain sitten vastineeksi? En pidä sitäkään kovin realistisena ajatuksena. Ei Turkki voi ruveta kiristämään esimerkiksi EUn laajenemiseen liittyen Suomea tai Ruotsia. Minun mielestäni kannattaisi jättää nämä yksittäiset kommentit, kuten Kroatian presidentin taannoiset puheenvuorot tai Turkin presidentin puheenvuorot jossain määrin omaan arvoonsa. Kysyn vielä, että mitä arvioit, minkälaisia toimia Venäjä lähitulevaisuudessa Suomeen kohdistaa vastatoimena Suomen päätökselle hakea NATOa? No, tässähän ainoastaan mielikuvitus on rajana. Uskoisin, että kun Venäjä on sitonut niin paljon arvovaltaa NATOn laajenemisen vastustamiseen, että se kokee, että sen on pakko reagoida jollakin tavalla. Ehkä erilaista kaupankäyntiin tai tavaratoimituksiin tai energiatoimituksiin liittyvää kiusantekoa on odotettavissa. Voi olla myös muita toimenpiteitä, mutta ehkä on turha lähteä maalailemaan piruja seinälle julkisuudessa. Kannattaa käyttää Suomessa mielikuvitusta, että mikä kaikki voisi olla mahdollista ja pyrkiä sitten kaikessa hiljaisuudessa varautumaan kaikenlaiseen mahdolliseen, mutta turha niillä on minun mielestäni lähteä julkisuudessa pelottelemaan ihmisiä tai spekuloimaan.